Tervetuloa kuulen mukaan Leivonta Liveen. Tämä on ihan meidän ensimmäinen webinaari-live-tilaisuus ikinä, joten me pyydetään tässä Sarin ja Helenan kanssa myöskin malttia ja ymmärrystä, kun me samalla vähän aina opetellaan itsekin tässä edetessä. Mä oon tosiaan Maria, mun kasvot saattaa olla osalle tuttuja, varsinkin meidän somen puolelta. On tosiaan meidän markkinointityyppi, mutta tänään mä toimin enemmänkin siellä kameran toisella puolella, joten jos herää tässä meidän Leivontaliven aikana jotain kysymyksiä tai muuta vastaavaa, niin sinne keskustelun puolelle voi sitten heittää, niin mä sitten nostelen niitä viimeistään lopussa Sarille ja Helenalle vastattavaksi. Mutta ei sen enempiä löpynöitä sitten mun puolelta, niin kutsutaan Sari ja Helena paikalle, niin saavat esitellä ihan itse itsensä. Tervetuloa vaan. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Helena Kemppainen ja olen perustanut ruokarajoitteiset Facebook-ryhmän ja bloggaan osoitteessa helenakemppainen.com ja teen yhteistyötä Virtasalmen viljatuotteen kanssa ja jännittää ihan älyttömästi. Hei, minä olen Karjalaisen Sari Virtasalmen viljatuotteelta. Mahtavaa, että meillä on saatu aikaiseksi nyt tämmöinen live-leivonta ja toivotaan, että saadaan hyvät leivonnaiset aikaiseksi ja saatte hyviä vinkkejä meiltä. Aloitellaanko? Aloitellaan ja meillä on tänään ajatuksena tosiaan, että me tehdään churroja. Ja me tehdään churroja sen takia, halusit sä vaihtaa paikkaa vai? Joo. Me tehdään churroja, kun on vappu tulossa. Ja churrothan on perinteisesti tämmöinen espanjalainen herkku, niitä tarjotaan ihan mihin aikaan vuodesta tahansa, mutta meillä tämä sopii tosiaan siihen vappuun. Ja ihan ekana, niin pitäisikö käydä läpi nämä raaka-aineet, niin mitäs me tänään tarvitaan? Eli meillä on täällä voita. Ja tämä on laktoositon voi, ja kun sä teet churroja, niin sä voit sitten myös käyttää jotain maidotonta vaihtoehtoa. Eli ruokarajoitteisesta, jos siellä on porukkaa kuulolla, niin tietää sen, että kaikille ei se maito käy. Ja sitä on 100 grammaa, eikö niin? Joo. Kyllä. Me tehdään yksi satsi. Ja itse asiassa, hei, tämmöinen reseptivihko on olemassa, joka me ollaan Sarin kanssa aika paljon pitkään yhdessä tehty, eikö niin? Me tehtiin tätä, kun me tehtiin tätä jauhoseosta, niin täältä löytyy tämä churro-resepti, ja me tehdään tuon reseptin mukaan. Ja resepti löytyy myös sieltä meidän kotisivuilta. Niin, se löytyy sieltä reseptiosiosta. Eli Virtasalmen viljatuotteiden reseptit. Kyllä. Joo. Eli 100 grammaa on tätä laktoositonta voita. Sitten meillä on hypysellinen suolaa täällä. Meillä on 2 ruokalusikallista sokeria. Ruokalusikallinen, eikö ollut sitruunamehua? Ja se on tällä kertaa sitä luomusitruunaa. Joo. Eli silloin se riittää se peseminen sitten sille sitruunalle. Ja sitten jos se ei ole luomua, niin sitten kannattaa vähän paremmin pestä. Kyllä. Joo. Ja sitten me ollaan myös sitä kuorta, koska me ollaan sitä kuorta raastettu, niin sitä on tässä ruokalusikallinen, eikö se ollut niin? Kyllä. Joo. Kyllä. Ja sitten meillä on tietenkin neste. Joo, 3 desiä on vettä. Vettä, ja tosiaan näissä churroissa tyypillisesti ja ihan espanjalaisen reseptin mukaan, niin näissähän käytetään vettä. Ja churrotaikina keitetään. Tämä on hassu siinä, että tämä ei ole samalla niin kuin munkkitaikina. Eli aletaanko toimia? Kyllä. Eli laitetaan tämä 3 desiä vettä. Ja heitätkö sä, Sari, vaikka sieltä ne sitruunat? No niin, sieltä kuoret sekaan. Noin. Sitten siitä vaan järjestyksessä mehut. Ja sitten otetaan toi voi. Sinne kivasti voi. Ja sitten tässä menee tämä sokeri. Ja tämä on tosi, niin kuin churrot on tosi itse asiassa helppoja tehdä. Moni voi luulla, että ne on vaikeita, mutta ei ole. Eli nyt Sari lähtee keittämään tätä, mitä me siihen laitettiin. Eli nyt sieltä puuttuu vielä jauhot ja kananmuna. Joo. Ja tässä vaiheessa Sari ne keittää. Nyt olisi varmaan hyvä aika, niin onko sillä kysymyksiä meille? Niin niitä on tullut nimittäin ennakkoon. Millainen durra on? Durra on afrikkalainen heinä,
joka on erittäin hyvän makuinen. Eli durrassa on se, miksi mä tykkään durrasta tosi paljon, on se, että siinä on lievästi semmoinen mietopähkinäinen maku. Se on vaalean peesiä väriltään. Sinne kameraan näkyy, niin se on väriltään niin kuin hyvä ja jäljittelee aika pitkälle vehnäjauhoa, mutta täysjyvä durra itsessään, se puhdas durra, niin se on aika kuiva jauho. Eli siksi durrajauhoseoksessa on muitakin jauhoja mukana. Mä en tiedä, vastasinkohan mä nyt sitten ihan hyvin tuohon, mutta olisiko se, kun mä tiedän, että ennakkoon on tullut kysymyksiä, me luvattiin, että tässä livessä mä vastailen niihin, ja Sari vastailee niihin kanssa, kun Sari tuolla hämmentelee, niin olisiko siellä muita kysymyksiä? Eli täysjyvä durra on ihan puhdasta täysjyvä durraa, joka on jauhettu jauhoksi. Ja durrajauhoseos eroaa sillä tavalla, että siinä on mukana muita apuaineita, jotta se leivottavuus paranee. Niin siinä on tapiokatärkkelystä, perunatärkkelystä ja psylliumia. Ja tosiaan, en tiedä näkyyköhän tämä siihen kameraan, eikö tämä nyt näy, niin tässä durrajauhoseos pussissa niin on se tietenkin se durrajauhoseos ja sitten durrajauhoahan on Virtasalmella saatavana myös. Mutta vastasinko mä nyt siihen kysymykseen, että mikä niiden ero on? Joo, vastasi. Okei. Ja ei kun vaan lisää kysymyksiä. Mä tykkään kysymyksistä. Miten te eroa muista viljatuotteen jauhoista? Tosi hyvä kysymys. Otas hetki, kun mä mietin. Tietenkin ne raaka-aineet ja se ero siinä, että siinä ei ole. Onko tässä, Sari, niin, että aika monessa on kuitenkin maissi tai riisi? Riisi- ja maissipohjaisia on meillä aika paljon. Löytyy myös tattaripohjaisia. Ja sitten löytyy myös semmoisia, missä ei ole tattaria tai kauraa ei ole, ja kaurajauhoseos sitten löytyy vielä erikseen. Niin, eli se ehkä se suuri ero on se, että siihen valikoitiin silloin, kun me Sarin kanssa lähdettiin jauhoseosta kehittää, niin se yhteydenottohan meni niin, että mä soitin sulle ja niin kysyin, että olisiko kiinnostusta Virtasalmella tehdä sellaista jauhoseosta, missä ei ole maissia. Ja sitten me vielä siinä matkan varrella oivallettiin, että hei, eihän siinä tarvitse olla riisiäkään. Joo, ja sitten saatiin kokeiluun sitä durraa, ja siitäpä se sitten lähtikin. Ja Helenalla aikaisemmin oli jo kokemusta siitä durrasta, niin se oli oikeastaan aika helppo sitten lähteä kokeilemaan sitä. Joo, eli silleen se ero, niin kun, eli ne raaka-aineet on valikoitu nyt, ja ne on valikoitu sen takia, että tämä jauhoseos sopisi myös maissi- ja riisiallergisiin. Eli jos lähtisi niin kuin reseptiä miettiä, jos on vehnäjauhoja alun perin käytetty, niin mä sanoisin, että durrajauhoseosta kannattaa kokeilla silleen, että sitä käyttää ehkä 3/4 vehnäjauhojen määrästä vai mitä. Ja sitten joihinkin reseptiin niin kuin keksit ja kuivakakut, niin niihin aika 1:1 menee niin kuin vehnäjauhojen kanssa. Ja mieluummin se taikina sitten, että mieluummin vaikka vähän löysempi kuin sitten, että liian paljon laittaa sitä. Että sitä voi aina sitten lisätä sitten sitä jauhoseosta sitten siihen. Eli nyt tämä on kiehahtanut. Joo, eli tässä on nyt tosiaan kuuma, kiehahtanut neste, eli tämä rasva ja muut aineet on kiehahtunut. Ja nyt sitten Sari siellä laittaa kuumeneen ton öljyn. Nämä paistetaan öljyssä. Ja mitä mä teen, niin ihan vaan ronskisti. Tässä on nyt 3 desilitraa durrajauhoseosta. Niin mä heitän sen tänne seokseen. Ja tässä on tärkeää tosi niin kuin vimmatusti vatkata, että se ei paakkuunnu. Eli mä ihan teen tämmöistä vatkausta. Ja siellä kotona, jos te olette tekemässä tätä samaa, niin ja sieltä Sari voi panna ne viimeiset. Ja mä näytän sinne kameraan, niin tämä lähti mahtavasti paksuuntumaan. Ja sinne siitä pannaan vielä loput. Ja tuli tämmöinen aika jämäkkä taikina. Eli nythän tuohon jauhoseokseen oli lisätty vielä vähän sitä psylliumia. Joo, eli puhutaanko me tässä nyt siitä, tässä vaikka kun tämän pitää nyt vähän jäähtyä, niin tässä on hyvä ottaa esille se, että mitä me huomattiin itse asiassa
ihan hiljattain. Joo, eli sitten näissä niin kuin psylliumissa ja myöskin durrassa ja kaikissa näissä gluteenittomissa raaka-aineissa, niin sitten siinä voi olla vaihtelevuutta aina niissä erissä, mikä johtuu sitten tästä, minkälainen on ollut kasvukaus, minkälainen kasvupaikka on ollut kasvilla ja se sitten voi jopa vähän värivaihteluitakin siihen saattaa tulla. Ja sitten esimerkiksi niin kuin psylliumissa saattaa olla, että se ei sitten hyydykään sitten niin nopeasti, niin sitten jos semmoisen, kun tekee taikinaa ja sen niin kuin huomaa, niin silloin sitä psylliumia voidaan sinne lisätä. Joko pienen nesteen mukana tai sitten vähän jauhoa ja sitten siihen sitä psylliumia, mutta hyvin varovasti. 1/4 teelusikkaa, puoli teelusikkaa, semmoista määristä niin kuin aloittaa. Ja sitten vähän aikaa odottaa, kun se psylliumille menee ennen kuin se rupeaa niin kuin hyytymään. Niin että ei toinen olla liiankaan hätäinen sitten, että liian paljon sitä lisää. Joo, ja näinhän me sitten tehtiin, eli tänään kun näitä churroja on tehty, mä oon mitannut sen 3 desiä durrajauhoseosta, niin se viimeisin erä, mitä mä sain Virtasalmelta, niin mä laitoin siihen 3 desilitraan teelusikallisen psylliumia. Jo, koska mä tein koetaikinan ja huomasin, että se ei tarpeeksi paksuunut, mutta tältä tämän pitäisi näyttää, kun tässä ei ole vielä kananmuna. Eli aika paksu köntti. Ja nyt moni varmaan ihmettelee, että onpas kummallisen näköinen taikina, mutta niin tähän sitten vielä, kun tämä pikkasen vielä jäähtyy, niin lisätään kananmuna. Ja miksi tämä annetaan jäähtyä, on se, että toi kananmuna ei lähde keittymään. Niin odotellaan. Kohta mä pistelen sormet tuonne taikinaan. Mulla sitten kysymys. Okei. Okay. Sopiiko durrajauho makeaan ja suolaseen leipään? Erittäin hyvä kysymys. Ja tässä durrajauhoseoksen aikana, kun me kehitettiin, niin mehän tehtiin reseptivihko, niin tällä reseptivihkossahan on sekä makeita että suolasia. Et ihan samalla tavalla kuin vehnäjauhot tai moni muukin gluteeniton jauhoseos, niin tämä sopii sekä makeeseen että suolaseen. Voi korvata maidottomasti esimerkiksi keijuun? Voi ja olen testannut. Keiju käy, mutta jos kokeilettaisiin tehdä öljyllä, niin ei toimikaan. Ja mä en ole vielä siihen niin kuin lähtenyt miettimään, että mitä sille pitäisi tehdä. Mutta jostain syystä öljy teki taikinasta sellaisen, että se ei paistunut sitten niin. Se on varmaan, kun siinä itse taikinassa oli paljon niin kuin öljyä, ja sitten kun se öljyssä paistetaan, niin se jäi liian semmoiseksi sitkeäksi, mutta keijulla voi hyvin korvata. Tai esimerkiksi sunnuntain maidoton margariini, laktoosan maidoton, niin sillä voi korvata. Kyllä. Vaihtoehtoja tänä päivänä onneksi löytyy. Niin, onneksi löytyy. Päästään että korvailemaan niin noita. Miltä se näyttää, joko se rupeaa olemaan? Kumpi pistää sormet? Laita vasta. Joo, ei polttanut. Ja nyt kun mä nuolasen tämän sormen sitten. Nyt me voidaan varmaan panna kananmuna. Ja nyt mä otan taas vispilän käyttöön. Eli mä tätä vähän testasin tuolla, tai mulla on tuossa toini. Niin nyt sitten tänne laitetaan 2 kananmunaa. Ja sinne vaan kulautat ne. Mä pidän tätä kattilaa pikkasen tälleen sitten. Noniin, sinne niin. Ja ei kun vatkaamaan. Ei kun vatkaamaan. Ja saanko Maria kameraa jotenkin silleen, että moni saattaa pelästyä tässä vaiheessa, kun taikina näyttää tältä, että se lähtee niin kuin erottumaan täältä. Mutta sehän lähtee erottumaan sen takia, kun se kananmuna ei ole siellä vielä kunnolla. Mutta nyt mä vaan sitten jatkan tätä vimmattua. Tämänhän voi tehdä myös koneella. Mutta me haluttiin tähän liveen nyt tämmöinen, onko tämä autenttinen kokeilu, mikä tämä on, niin että käsin tehty. Käsin kotona leivottu. Matkata. Ja sitten tarkastellaan tätä vähän. Ja nyt mä haluaisin ottaa tässä kohti esille sen, että jos tässä kohti alkaa tulla sellainen tunne, että tämä tulee jäämään liian löysäksi, niin tähän voi lisätä joko psylliumia tai jauhoja. Ja nyt mä ajattelin, että tämä saa hetken tasaantua. Vai mitä? Joo. Ja mitä sanot, Sari? Alkaako näyttää, että... Aika hyvältä näyttää. Niin. Mä otan tuosta vielä ton kauhan ja mä vähän tarkkailen, koska tämä on se, mitä niinku
ihan kun vehnäjauhoilla leivotaan tai millä jauhoilla tahansa leivotaan, niin harjoitus tekee mestari. Mä en tarkoita siis, että nyt siis katsotaan onnistuuko nämä. Se nähdään. Se nähdään. Mutta siis tässä vaiheessa niin kannattaa tutustua siihen taikinaan. Tietenkin kun eka kerran tekee. Mutta nyt mulla alkaa tulla semmoinen tunne, että tähän voisi panna himpun verran jauhoja lisää. Joo, jos se 3-5 minuuttia, niin se tuntuu, että se ei rupea sitä turpoamaan, niin silloin ehkä voisi lisätä vähän jauhoja. Koska se laitetaan tähän pursotinpussiin ja täällä on tyllä. Onko kysymys? Mistä huomaa, jos kananmuna onkin kypsynyt liikaa? Jos on munakokkelia koskaan syönyt tai nähnyt, niin sehän kokkeloituu. Mikä se sana olisi nyt? Hyvin kuvaava. Se paakkuuntuu. Onko se ammattitermi? Se leikkaa. Tuolla kameran takana. Paljastetaanko me? Paljastetaan. Kameran takana ei ole ainoastaan Mia, vaan siellä on Fia-Liisa, joka ehkä jatkossa tulee olemaan näissä myös mukana. Fia-Liisa on täällä oppimassa tänään, niin hän on ammatilta kokki. Ja moni saattaa ehkä muistaa Fia-Liisan nimen, kun Fia-Liisa on tehnyt reseptejä mun blogiin myös. Ja Fia-Liisa sattumoisin on myös kemppainen. niin Fia-Liisa tietää nämä ammattitermit, eli se leikkaa. Se kananmuna leikkaa, mutta se kokkeloituu. Näin amatööritermein. Joo. Mutta mä laittaisin tähän ihan vähän. Mä laittaisin kanssa. Joo. Ja nyt lähdetään niinku ruokalusikka kerrallaan, eikö niin, Sari? Joo. Jos mä hämmennän, niin laitetaan ruokalusikka kerrallaan ja lähdetään tunnustelemaan sitä taikinaa. Joskus se on vain ruokalusikallisesta kiinni. Ja sitten tosiaan muistettava se, että se vähän aikaa antaa vaikuttaa sen, että lähteekö se psylliumiin sieltä, kun siellä tässä jauhoseoksessahan psylliumi on mukana. Että ei sitten. Anna vielä toinen. Kun tämän taikinan pitäisi, kun se on hetken sitten levännyt, tai annetaan sitten vielä hetken levää, niin sen pitäisi olla niin, että se on helppo pursottaa tyllän läpi, mutta myös, että se ei saa sieltä valua liian nopeasti. Jos se valuu liian nopeasti, niin sitten se on siellä pitkin sitä öljyä aikamoisina suiroina. Toki jos tippaleipiä. Niin, sitten voi tehdä tippaleipiä. Vähän sen tyyppistä tekee, niin pannaan vielä yksi. Ja sitten mä haluaisin tuoda semmoisen asian esiin, mistä aika moni ehkä miettii, että miksi, kun itse asiassa ruokareotteisissa tuli semmoinen kommentti tai jossain muussa Facebook-ryhmässä, että kun hän teki churroja, niin niistä tuli kovia. No, kun mitataan desilitralla jauhoseosta, niin toiset mittaa niin kuin tosi tiukkaan ja toiset mittaa silleen vapaasti hölskytellen. Niin sitä voi mennä aika eri määrä. Että kaikkein tärkeinhän se olisi, jos se niin kuin gramma mitattaisiin, mutta niin kuin äsken tuossa oli vähän puhetta siitä, että kun se tosiaan ne erät voi olla vähän erilaisia, että ne vähän eri tavalla imee sitä nestettä sitten, että sitten se on vähän niin kuin näppituntumalla sitten vähän katsottava hommaa. Annetaanko nyt levätä? Vai pannaanko vielä jauhoja? Mä panisin ehkä vielä yhden. Vielä yhden? Niin, pannaan vielä yksi. No niin. Että me saadaan se niin kuin nätisti tyllaantumaan, mutta no nyt mä luulen, että me ollaan semmoisessa. Ja sitten yksi pointtihan tuossa on sitten myöskin noiden kananmunien koko. Eli sitten jos kananmunat on isoja, itse aina tulee käytettyä leivottaessa käytän isompia kananmunia, niin sitten siitä herkästi se vaikuttaa myöskin sitten siihen taikinaan, että siitä tulee niin kuin löysempi. Eli sekin vaikuttaa sitten kanssa, että jos sitä ihmettelee, että minkä takia se jää niin kuin, se löysyttää myöskin sitten sitä taikinaa. Kyllä, ja sitten esimerkiksi just onko margariini vai voi vai mikä siellä on se pohja, niin toiset on vesipitoisempia, toiset on öljypitoisempia ja se rasva on erilaista, niin sitten se voi vaikuttaa siihen koostumukseen, että paljonko menee jauhoja. Ja Sari tsekkaa nyt tuolla mittarilla öljyä, niin öljystä voitaisiin sitten sanoa se, että munkkien ja näiden churrojenkin niin ihanne paistolämpötila on 180 celsiusastetta. Tämä on vähän yli, tämä on 184. Mä en tiedä, näkyykö se kameraa, mitä Sari tekee? Helena on tämmöinen hieno mittari, tämmöinen
Mikä tämän oikein? Siis se on ihan laserlämpömittari, Lasermittari. joka on niin kätevä laite. Ja niitä saa rautakaupoista. niin suosittelen kyllä hankkimaan. Joo, ja eli tältä kun katsotaan, niin tämä näyttää nyt 183. Eli Aika ihanteellinen. hyvä. Aika ihanteellinen. Eli pidä se Sari siinä. Joo, yritän. Eli onko churroista vegaanista versiota? Mehän tehtiin silloin, kun me tehtiin tätä jauhoseosta, niin vegaaniversio. Joo. Ja se resepti löytyy. Mutta se löytyy varmaan vaan meidän jostain salaisista kansioista. Voi olla, joo. Eli on olemassa. Vastaus on, että on olemassa vegaaniversio. Ja pitäisikö meidän luvata, että se pistetään jonnekin? Joo. Joko mun blogiin tai sitten Viljatuotteen sivuille laitetaan sitten se ohje. On, ja sitten vegaanissa versiossa, niin kun sitä silloin testailtiin, niin huomattiin, että koska siihen ei tule tietenkään sitten kananmunaa, niin siihen tulee leivijauhetta, mikä ei tyypillisesti ole mukana churroissa. Mutta sitten olisi se seuraava vaihe. Joo. Jos niin. Siinäpä se. Eli millä voi korvata psylliumin, niin mä lähtisin korvaamaan, jos käy, niin xanthaani. Mä korvaisin sen sillä. Mä en tiedä, käykö. Xanthaaniahan menee yleensä vähän vähempi. Eiku enempi kuin. Mutta se on niin kuin, sitä pitää myös taas testata. Ja jauhojen sekaan. Xanthaanilla mä lähtisin. Joo, liikkeelle. Sen tehtävähän on tuossa niin tavallaan sitä niin kiinteyttä taikinata ja sitä käsiteltävyyttä parantaa, niin sitten että xanthaani tosiaan, sitä voisi kokeilla. Joo, ja xanthaanista sille, että kun durrajauhoseosan tehtiin sen takia, että se sopisi maissiallergisille, niin xanthaanihan voi olla maissiperäistä, mutta taas psylliumihän ei ole. Että siinä kannattaa olla sitten tarkka, että kenelle sitä on tekemässä sitä. Nyt me tehdään testichurro. Joo. Eli mä en paa kaikkea tätä taikinaa tänne. Mulla on siis tässä tylläpussi. Ja mä laitan tänne vaan ehkä parin churron verran taikinaa. Ehkä tulee enempi. Niin mä haluan nähdä, että mitä tämä sanoo, koska joskus voi käydä yllätyksiä, kun lähtee paistamaan. Ja mulla on täällä lasissa, niin tosiaan mulla on, näkyisikö tämä Maria, niin mulla on täällä lasissa se tyllä on jo valmiina tuossa pussissa ja se on vähän tolleen kenossa sen takia, että se ei lähde valumaan. Eli tämä on tämmöinen pieni kikka, minkä mä voin antaa. Ja sitten kun mä otan tämän täältä, niin mä teenkin näin. Mä en sitä suoraan laita ylös alasin ja mä laitan sen tälleen pöydälle. Ja mä vien sen tuohon tyllän niin kuin tuohon kärkeen, tähän yläkärkeen, ja sitten tämä pussi niin sinne saa jäädä vähän ilmaa, mutta sitten tämä pussi kannattaa kierittää näin ja ottaa kiinni, niin silloin se ei valu. Nyt testataanpas vielä tämä. Ja mulla on tämä, mä otan tämän lautasen sinne, niin me lähdetään nyt tuonne paistamaan ja tehdään tämä ensimmäinen testi. Se on just 180 nyt. Ja nyt meillä on sitten tässä Sari saksi ja mä lähden pursottaa. Ja tämä on tosiaan me tehdään testi. Aina kun tekee munkkeja tai churroja, niin kannattaa tehdä tämmöinen testipaisto. Ja mä vedän sen näin tänne. Ja huomasittani se vähän sieltä ruikkas. Ja katsotaan lähteekö se. No tulipas pitkulainen. Tuli pitkä. Ja ihan heti siihen ei kannata mennä sorkkimaan, koska silloin se saattaa lähteä hajoamaan. Mutta eli se vähän, että ruskistuu vähän tuolta toiselta puolelta, joo, kyllä näkee tuosta. Joo. Niin ja sitten vasta niin kuin käännetään. Joo, ihan se. Tuli vähän hassu mallinen, mutta nämä on artesaani. Nämä on artesaaneja. Ja nyt kun se on edelleen, siis näkyyköhän se, huomaatteko nyt? Aika paljon se nopeasti jäähtyy, kun sinne tulee muuta. Niin nyt Sari, mitä Sari tekee tuossa, niin Sari nostaa lämpötilaa.
jotta se surro ei, nousiko se, saa vielä ylemmäs laittaa vai? Tuliko liian paljon? Ei, Tuosta olisiko? mä nostaisin ihan reilusti, No, koska se on siellä paistumassa, että tämä menee sinne, nyt on 176. Aika nopeasti nousee. Joo, Joo. nämä induktiot on ihania, kun se nousee noin nopeasti. Jos ei ole tämmöistä. Sitten se on niin kuin tehtävä ainakin se koesurro tai se koemunkki ja sitten katsottava, että miten se niin kuin lähtee paistumaan. Jos se näyttää tosi hitaalta, niin silloinhan se imasee se munkki tai surro sitä rasvaa. Ja siinä käy sitten niin, että siitä tulee raskas ja tiivis. Ja se ei niin kuin, Sisältä raaksi. niin, ja sitten se ei niin kuin, laajene. Miten sanot? Kun ne turpo. Tuolla on tuo ammattilainen tuolla taustalla. Se ei turpoa. Ja se paistuu aika hitaasti. Eli nyt on 185. Ja sitten, jos me saadaan tänne vielä kamera niin sitä voi sitten vaikka vähän käännäyttää. Se alkaa olla. Nyt se rupeaa tuolta vähän ruskistumaan, se huomaukset tuolta rupeaa. Joko käännän. Käännä vaan, kun se voi sitten, sitähän voi useammankin kerran kääntää. Toi on aika vaalea. Samasta äänestä tuli, samasta suusta, niin mutta se ainakin hyvin turpos. Kyllä. Eikö turvonnut? Kyllä. Kysymys. Aika. Hyvä, tosi hyvä kysymys. Että jos on sitrusallergia, niin silloin voi käyttää vaikka vaniljaa, jos se käy, tai jättää kokonaan pois. Eli jos jättää sen sitten kokonaan pois, niin sehän tarkoittaa sitä, että siinä on se ruokalusikallinen vähempi nestettä. Niin sitten voi panna vaikka jauhoja vähän enempi. Ja käykö kookosrasva ja mikä rasva tehdään? Joo, tosiaan se meitä menikin. Mistä ne rasva tulee? Elikkä se niin käykö kookosrasva? Kookosrasva käy. Joo, se on ihana, kun tuolla on ohjaaja taustalla. Kookosrasva käy. Ja sitten me käytettiin, se on keijun rypsimunkkipaistoöljy. Joo, niitä on vähän eri merkissä. Pullossa. Siinä oli vappumainen kuva siinä pullossa, mutta keijun munkkipaistoöljy. Mutta ihan siis mun henkilökohtainen lempi on se semmoinen ennen vanhaan tehtiin semmoisessa, se on niin kuin foliopaketissa semmoinen kookosrasva, niin se on kyllä kans hyvä. Ja niitä tosiaan monenlaisia noita öljyjä, siellä on rypsiöljyä, rapsiöljyä, aurinkokukkkaöljyä, niitähän monenlaisia niin kuin löytyy, että kuka tykkää sitten mistäkin mausta. Kookosrasva antaa semmoisen vähän kookoksen. Niin antaa, se on kovempaa rasvaa. Niin on, se on kovempaa, kyllä. Joo. Lisää kysymyksiä? Tämä ottaa nyt ehkä vähän, onko tuo lämpötila nyt ihan oikein? Laskeeko se? On se kyllä lämpötila oikein, mutta siinä on niin paljon öljyä nyt, että en tiedä. Mutta hyvinhän se paistuu. Tiedätkö, sä paistelet sitä, niin mä menen täyttämään tätä pussia. Joo. Sitten mä teen tämän saman kuin äsken. Eli jos mä niijaan tämän niin sanotusti tämän tyllän kärjen tonne, niin se ei lähde valumaan niin herkästi. Sitten nyt mä pistän vähän ronskimmin tätä tänne. Näitä tylläpussejahan on eri kokoisia. Ja mun mielestä tämä tylläpussi, mikä mulla tässä käytössä on, niin tämä on erittäin hyvä semmoiseen puolikkaaseen taikinaan. Mä teen joskus aina näitä surroja, niin mä teen puolikkaan taikinan. Nyt mä sen taas lasken tuohon pöydälle ja rupean kerimään täältä. Täällä rupeaa surro olemaan aika lailla niin kuin valmis ja tehdään vähän makuasia. Ja seuraavaan tarvitaan. Tummaa siitä sitten tehdään, niin sehän on vähän makuasia. Kuka tykkää vähän vaaleammasta ja kuka vähän Joo. tummemmasta. Ja mä nostan tämän tuohon talouspaperin päälle, että se imee siitä ne enimmät rasvat. Tuohon sen. Ja pitäisikö käydä se koko prosessi läpi, että mitä sä sille sitten teet? Joo, että ihan aavistuksen verran, että se ei pala ihan napit, niin sen jälkeen se sitten voidaan tuossa sokerissa tai kanelisokerissa sitten pyöräyttää sitten, että se on. Ja toki voi jättää ihan
ilman sokeriakin, miten haluaa. Ja sitten jos esimerkiksi haluaa pakastaa sitten, että tekee vaikka kerrallaan isomman määrän, niin silloin ei kannata sokeroida. Ja katkaistaanko seuraavat? Kokeillaanko kahta? Joo, otapas minä vähän. Ootas, mulla on kädet ja kaikki. Niin silloin kun se on vähän lämmin, niin silloin se hyvin ottaa tuon sokerin siihen. Tätähän saa sitten tehtyä ihan minkä tyyppisen haluaa. Siitä tuli aika aika muhkea. Aika muhkea, just se on hyvä sana. No niin, sitten kokeillaan. Sitten seuraava, katsotaan miten menee. Tehdäänkö vähän lyhyempi? Joo, vähän lyhyempiä. Noin. Tämän kuuman rasvan kanssa tietysti kannattaa olla aina varovainen. 3 tuli nyt. Oho, nyt meillä on aika kuuma rasva. Nyt näytti, että nyt se on varmaan. Joo, eli nyt tämä on erittäin hyvä, että näin tapahtuu. Nyt on, jos tulee lähikuva, nyt on erittäin hyvä, koska nyt tämä rasva on melkein 220 oli tai oli jo yli 220, kun pantiin, niin huomaatteko, miten mitä se taas tekikään, Fia-Liisa? Siis se pullistui, Täällä on laitettu, että kohoaa, ei turpoa. Kohoaa, se kohos noin, mitä kuumempi rasva, niin sitä voimakkaampi on toi kohoaminen. Niin tuo reaktio tavallaan, että pitää niin. sitten Erittäin hyvä, niin tulee tämä ammattitermistö. Joo, ja kamera. Nyt sitten että nämä huomattavasti nopeammin nyt sitten niin kuin niin, joo, ja nyt tuli mutta kyllä aika muhkuja kyllä. Nyt. eli sitten jos on liian taas kylmä rasva niin sanotusti, öljy, niin silloinhan ne ei turpoa ja se jää kovaksi se churro. Katsotaanpas nyt sitä lämpötilaa. Nyt tulee tosi nopeasti noin. Pitääkö yli 200 on nyt, eli pitäisi vielä vähän pienentää. Noin, mutta niin kuin aika muhkeita tuli. On. Kysymys. Tässä kananmunien koko vaikuttaa. Joo, sitä tuossa äsken vähän sivuttiinkin jo. Joo, että eli mä toistan vielä kysymyksen, että kuuluu kameraan, eli kananmunien koko vaikuttaa, ja sä oot siihen pätevä vastaamaan, koska mä muistan, kun me tästä juteltiin, ja sä toit se esiin. Joo, eli yleensähän ne tehdään reseptit niin kuin semmoiselle keskikokoiselle kananmunalle, normikokoiselle, mutta niitä kaupastahan löytyy myöskin isompia, että sitten jos laitetaan isompia kananmunia, niin sitten se vähän enemmän nestettä siihen taikinaan, ja silloin pitää jauhoja vähän lisätä. Ja tänä aamuna, kun mä tein testierän tästä yhden, niin mä mittasin tuon kananmunan tai särjin sen kananmunan tuohon desilitran mittaan, niin se oli tasan puoli desiä se yksi kananmuna. Eli tässä taikinassa on puolen desin kananmunia. Niin, eli Desikananmunia. Desikananmunia, kyllä. No niin, sieltä tuli nämä meidän muhkut. Ja sitten seuraavaa. Eli näitähän ei ole pakko saksiahan, sehän hyvin monesti niin kuin nytkin nämä, niin melkein itsekseen tuonne sitten niin kuin mene. Nyt näyttää paremmalta toi. Joo, ei ole ihan niin kuuma, ettei ihan noista tuli niin kuin ihan erinäköisiä. Vähän niin kuin räjähti. Ja sitten se, että sinne ei kannata laittaa liian paljon tuonne rasvaan sitten, koska sitten se, mitä enemmän sen laittaa sitä taikinaa, niin sitten sitä nopeammin sitten se jäähtyy tuo öljy. Että ja mitä löysempi taikina, nyt on jo 209, niin mitä löysempi taikina, niin sitä huomaatteko, kun tämä tekee tämmöisen, tässä on ihan tämmöistä röpelöä tuossa, niin, ja kun se kohoo hyvin. Mutta jos on tiukka taikina, paksutaikina, niin silloin se kuvio pysyy paremmin tuossa churrossa, tämä tyllan kuvio. Joo, ja nyt näppäistä pitkältä. Jos ei ole ketään saksien kanssa tuossa vieressä. Se onnistuu ihan... Mä en voi näyttää seuraava. Näytäpä sinä, että miten se seuraava. Harvemminhan siinä tosiaan on kahta, että nyt meillä on. Mä otan seuraavan churron, niin mä näytän, miten se tehdään yksin. Mutta näistä tulee oikeasti tämmöisiä muhkujumboja. Joo, näistä tulee harjoitus tekee muhkun. Ei mestari.
kyllähän meitä Sari jännitti. Tämä on ensimmäinen, eikö se ole Kyllä. ensimmäinen live? Ja live on aina live, että kyllähän meitä jännitti, että miten tässä menee, kun me pelättiin, että tämä räjähtää. No? Pystyykö nämä paistamaan muffinsivuossa? Pystyykö paistamaan muffinsivuossa? tarkoittaako, että se niin kuin uunissa? Varmaan uunissa tarkoittaa, koska monestihan munkkeja voi tehdä myös Uunissa, niin uunissa niin, munkit. kyllä. Tähän on pakko vastata, että koska ei ole kokeiltu, niin ei voi varmasti vastata. Tämä taikina on aika löysä, niin mä epäilen, että siitä voisi tulla semmoinen niin kuin vähän muffinsin tyyppinen. Mutta voisiko kokeilla? Mutta kato, kun tässä ei ole kohotusainetta. Niin tosiaan, kun se sitä leivinjauhetta Ei, niin jos panisi leivijauheen tuohon taikinaan, niin sitten voisi tulla ehkä mahdollisesti, koska se ei ole niin kuuma. Mutta pizzauuniin voisi kokeilla. Ja miten airfryerista kanssa? Airfryeri Niin. voisi olla. Täällä meidän koekeittiössä, missä me ollaan, niin täällä on airfryeri. Ja siitähän on tullut paljon kysymyksiä, että voisi tehdä live-juttuja, että miten sillä tehdään. Niin pistetäänkö tänne korvan taakse? Joo, pistetään korvan taakse. Niin katsotaan varmaan tuo, kun nyt on niin hieno tämä uusi laite. En ole itse ikinä sitä käyttänyt. Tämä näyttää nyt niin kuin 200, että aavistuksen verran pienennetään . Noin. Aika hyvältä näyttää. On tosi muhkuja nyt nämä tällä kertaa. Mutta niin kuin aina kotikeittiössä on, että välillä tulee tosi sirosia ja välillä sitten vähän muhkumpia, että tämmöistä tämä on. Hunaja. Eli Sokerin voi korvata hunajalla. Joo, eli kysymys oli, että voiko korvata jollain muulla, niin sokeri voi korvata jollain muulla makeutusaineella, eli hunajalla tai vaahterasiirapilla, tai koska se massan määrä on sama, kun se sokerihan sulaa myös sinne, niin voi korvata jollain muulla. Ja toki voi jättää poiskin, kun taas miettii sitten, kun se on 2 ruokalusikallista vaan, niin se voi, että jos haluaa tehdä suolaisia churroja. Tuli tässä ihan innovoitua uusi. Mutta miksi ei voisi tehdä suolaisia churroja? Niin, ei yhtään. Tämä on vähän niin kuin lihapiirakan Kyllä. toi. Hei, me ruvetaan tekemään jotain niin kuin semmoisia lihapiirakachurroja. Mutta joo, kyllä sen voi jättää poiskin. Kyllä. Ja niin, nyt katsotaan toi lämpötila se on yli 200 ja näin sitten. Noniin, mä näytän nyt, eli tukeva ote tuosta pussista ja toisella kädellä ja toisella naps. Eli kyllä sen pystyy yksinkin tekemään, mutta siinä pitää olla niin kuin tukeva ote ja ei kannata ottaa liikaa tänne pussiin sitten sitä taikinaa. Et jos tämä pussi on iso ja sä taiteilet sen kanssa, niin voi tulla helposti vahinko, mutta sille, että se on sopivasti käteen, niin kyllä se yksinkin onnistuu. Mä taidan laittaa sinne toisen, kun mä tässä yksin nyt rupesin tuharaamaan, niin anna sinne vielä pari lisää. Mä tykkään näistä churroista just sen takia näitä tehdä, että kun nämä on suhteellisen niin kuin nopea tehdä, näitä ei tarvitse kohotella eikä mitään niin näitä voi tehdä sitten tosissaan vähän nopeammallakin aikataululla sitten. Vieläkö siellä oli taikina? On, taikinaa on vielä. Noniin. Me keritään paistaa tämä varmaan loppuun ja sitten olisi kysymysten aika. Paljonko tässä? Siinä on 2 litraa. Niin, kysymys oli, että paljonko tässä kattilassa on öljyä. Ja tässä on 2 litraa, mutta ihan litrakin kyllä riittää. 5 litran kattila. Niin. Se riippuu vähän siitä kattilan koosta, että minkä verran, mutta että
Anteeksi? Niin se litra. Että minkä verran sitä öljyä riittää, niin se litralla on ihan hyvä lähteä liikenteeseen. Tässä on nyt 2 litraa. Tässä on ihan reilusti kyllä tätä. Ja tätä öljyhän voi käyttää sitten myöhemminkin. Että sitä ei tarvitse, kun siivilöi, vaan sitten vähän jäähtyneenä. Sitten jos sinne on tullut tuonne tippunut taikinanpalasia tai muuta, niin sitä pystyy käyttämään sitten uudestaankin, että pullottaa sen sitten vaikka uudestaan. Ja tämä taas aika kuumalta. Aika hyvä. Totta puuhaahan tämä on vähän sitten, että kun tämä taikina halutaan pitää löysänä, niin tämä saattaa olla vähän tämmöistä sottosta puuhaa, mutta jos tämän tekee liian tiukaksi tämän taikinan, niin sitten niistä tulee kovia. Vehnäjauhoilla myös, että siinä ei auta vehnäjauhotkaan. Hyvin vasta. Taloudessa, jotka syö vehnää ja syö gluteenia, niin voisiko samaa öljyä käyttää? Eli jos samassa taloudessa on niitä, jotka on keliaakikkoja tai vilja-allergisia, ja sitten on mä kutsun heitä tavikseksi, eli voi syödä myös vehnäjauhoja, niin ei kannata käyttää samaa öljyä, koska tästä paistaessa, niin jos on allergiaa, niin ne allergeenit voi vapautua sinne, tai sitten siitä voi murusia, siitä vehnästä voi niitä murusia tippua tuonne öljyyn, niin en suosittele. Että aina kannattaa olla puhdas öljy. Vähän samalla lailla, kun menet jonnekin ravintolaan ja kysyt, että onko ranskalaiset gluteenittomat, niin nehän paistetaan eri öljyssä. Kyllä. Jos ekana, siis kysymys kuuluu, että entäs jos paistaa ekana gluteenittomat ja sitten vehnät, niin jos se on ok sille, joka sitä vehnäjauhoa pystyy käyttämään, että siellä on, niin kyllä voi, niin päin voi. Mutta sitten taas sitä öljyä ei voi käyttää sitten enää seuraavan kerran. Et siinä se pointti sitten, että sen yhden kerran voi tehdä niin päin, mutta sitten toisinpäin, niin sitten ei enää niin seuraavan kerran ei voi enää, jos ottaa öljyn talteen, niin se on sitten niille, ketkä käyttää sitä vehnää. Joo, eli keliaakikkojen ja allergikkojen kanssa täytyy olla tosi tarkka, että kun allergia voi olla niin voimakas, että ihminen saa anafylaksian siitä, eli se on hengenvaarallinen tila, niin silloin pitää olla öljyjen kanssa. Ja pitää olla periaatteessa niin kuin keliaakikollahan pitäisi olla oma leivänpaahdin, koska siinä voi tapahtua se kontaminaatio. Ja allergiassa ihan sama, että Mutta siinä on sitten se puoli myöskin, että jos teet sille gluteenittomasti, niin sitten saat koko porukalle ja myös sitten kuka pystyy syömään sitä vehnää, niin voi syödä näitä gluteenittomia. Että nämä on todella hyviä. Että ei niin kuin maussa ei häviä yhtään. Niin mä sanoisin, että näitä kannattaa tehdä ja testauttaa ihan sellaisilla henkilöillä, jotka pystyy käyttämään vehnää ja katsoa, mitä ne sanoo. Mä epäilen, että siellä voi olla joku, joka sanoo, että nämä on parempia. Niin, eli monesti on gluteenittomat on jopa parempia kuin vehnäjauholla tehdyt, ja sitten ennen kaikkea, että ne käy sitä sitten koko perheelle. Just näin. Siellä on vielä 3. Mä luulen, että kun meidän aika on silleen, että meillä oliko se niin kuin tuntiroinen, kun meillä oli, niin paistetaan vielä nämä 3. Mä en rupea näitä enää, tämä on aika valmis, niin sitten me ollaan saatu tämä paistovaihe kohta tehtyä. Joo, ja nyt päästään parhaimpaan hetkeen, eli maistelemaan näitä. Nämä tosiaan voi jättää sokeroimattakin, jos ei niin tykkää. Ja sitten siihen voi ottaa vilantalisukkeitakin, vaikka sitä suflaakastiketta niin kuin perinteisiin churroihin kuuluu. Niin nyt ihan näyttää, että vähän rupeaa. Niin kuin... Joo, vähän hiipuu. Kyllä se, kun joku kysyi tuossa aikaisemmin, että jos ei ole tätä mittaria, niin kuin Sari sanoi just tuossa, että nyt näyttää, että alkaa hiipumaan.
sen niin kuin ihan näkee, että se ei niin. kypsy niin nopeasti. Että sen ihan tuossa paistaessa sitten huomaa, että siihen kun tulee se tietty rytmi, että miten nopeasti se tulee. Ja sitten heti kun se rupeaa niin kuin hidastumaan, niin sitten siinä vaiheessa niin tajuaa, että nyt rupeaa lämpötila laskemaan ja sitten voi taas sitä vähän nostaa. Ja se tosiaan riippuu siitä, että miten paljon sä pistät sinne niitä surroja kerralla. Että se saattaa jäähtyä sitten hyvinkin nopeasti. Onko se puhuttu tuosta, että miksi noi on kaksi eri kippoa? Ei ole puhuttu. Eli koska mulla on kaneeliallergia, niin täällä on tehty kaneelisokeri ja sitten täällä on puhdasta taloussokeria. Niin me ollaan tehty 2 eri kulhoon, tai Sari on tässä pyöritellyt ne 2 eri kulhoon sen takia, että mäkin pääsen maistamaan näitä. Kaneeliahan mä mielellään söisin, mutta en mä saa. No niin, siitä on kohta on. Kohta on nämäkin valmiita. Rupesi taas aika nopeasti. Joo. Aika nopeasti tällä induktiolla. Niin. Kysymys tuli, että voiko käyttää tavallista paistomittaria? Kyllä voi. Kyllä voi. Täytyy olla tarkkana, siis vaan varovainen sen paistomittarin kanssa, mutta kyllä tavallinen paistomittari käy. Että mä tykkään tästä sen takia, koska tässä ei ole vaaraa, että sä kosket tohon öljyyn. Ja öljyn kanssa aina pitää olla varovainen, ettei tule niitä palovammaa, ettei roiskeita ei se tule. Ja myöskin sitten kattilan kansi on hyvä olla lähellä, jos sattuu, että se kuumenee vähän liikaa sitten se öljy. Että ei toi aina hirveän kauaksi lähteä tästä siinä vaiheessa, kun niitä paistetaan, niin olla sitten tässä, niin pystyy sitten sitä lämpötilaa nostamaan tai laskemaan ja pystyy sitten reagoimaan, jos tulee semmoinen tilanne. Eli jos me niinku yhteenvetona tässä, niin onkohan meillä mennyt raaka-aineiden mittaamisen ja tämän tekemisen kanssa, niin kutakuinkin tähän semmoinen tunti tähän touhuun menee. Et me oltiin etukäteen mitattu noin raaka-aineet. Kyllä. Niin voisi sanoa, että surrot tulee tunnissa. Jos haluaa nopeuttaa, voiko taikinan tehdä etukäteen? Mitä sanot, Sari? Kyllä voi. Ja sitten tosiaan laittaa jääkaappiin sitten sen taikinan. Niin kyllä eli voi tehdä jääkaappiin etukäteen taikinan. Et sehän vielä ehkä vähän turpoo siellä. Ja mä sanoisin, että se makukin saattaa vaan parantua ja monestihan surrotaikinan voi tehdä niin kuin edellisenä päivänä. Että kyllä. No niin, alkaa olla kuule valmista. Kyllä. Jäpäs sammuttelen tuosta. Laitan niitä kaneelisia enemmän nyt. Nyt on aika paljon noita vaan pelkkä sokeri. Niin... Eiköhän ne maistu molemmat. Ei varmaan siitä niin, että on useampi varmaan niitä, jotka haluaa maistaa kaneelilla. Ja sitten tosiaan, jos tuntuu, että sitten kun tekee näitä surroja, sitten, että tuli liian vähän, että ne tuleekin syötyä, niin se on aika nopea tehdä uusi taikina ja ruveta jatkamaan sitten surrojen tekoa. Että niillä suhteessa mä tykkään siitä, että nämä on niin nopea tehdä. Että itse on monesti tehnyt yhden satsin ja sitten kuinka ollakaan ne menee aika nopeasti, niin sitten ihan toinen satsi. Saa kaikki varmasti tarpeeksi. Mä sanoisin, että jos sä etukäteen teet, niin kannattaa säilöä ehkä kulhossa ja sitten niin kuin kieräyttää se taikina ja sitten laittaa siihen pursotin pussiin. Että jos sä ihan pienen määrän teet, niin kuin mä teen monesti tuon puolikkaan taikinan, niin mä voisin laittaa sen pursotin pussin vaikka pariksi tunniksi sinne jääkaappiin ja sitten pursottaa. Että siinä kun on psylliumi mukana, niin se emulkoi sen taikina, se pysyy kasassa. No niin, täältä viimeisiä viiään. Päästään parhaimpaan vaiheeseen. Ja nythän kaikki gluteenittomat yleensä tuotteet, niin ne on erittäin hyvä antaa hieman jäähtyä ennen kuin niitä rupeaa syömään.
esimerkiksi leivän leikkaaminen. No ihan vaikka ruisleipääkin, kun se paistetaan, niin se annetaan niin kuin jäähtyä vähän, koska muuten se tarttuu veitseen, ja tässä tietenkin se purutuntumaan vaikuttaa. Ja ettei polta suuta. Nämä voi ennen sokerointia, tai siis kun on paistanut ja ei sokeroi, niin voi pakastaa. Tai sitten churrot, niin kuin munkitkin, niin nehän on äärimmäisen hyvä niin kuin syödä tuoreeltaan. Ja mä sanoisin, että kyllä nämä seuraavaan päivään menee siinä, missä menee niin kuin vehnästäkin tehdyt. Joo, jos niitä jää. Niin. Ei niitä, vähän veikkaan, niitä ei ole kyllä kovin monesti jää. Ei niitä kyllä yleensä niin kuin jää, mutta kyllä se säilyy seuraavan päivään. Säilyy, niin kuin kippoon ja sitten joko kans päällä tai sitten muovi siinä päällä. Niin. Ja pakastamista suosittelen kyllä. Kyllä, jos sitten haluaa tehdä vaikka kerralla isomman satsin, niin taikka vaikka jo ennakkoon sitten papuksi sitten, niin että ei sitten silloin vappuaattona sitten enää leivon, niin kyllä. Mitäs kysymys? Tää on nyt on kysymyksiä. Pitkälti vastattu tähän näistä. Durajauseoksen saatavuus. Meillä on uutisia. Joo, tosi hyvin. Sä saat kertoa ne uutiset. Joo, eli sitä durajauhoseostahan on ollut saatavilla meidän sieltä verkkokaupasta ja myymälästä. Ja sitten on ollut K-kauppojen keskonlistoilla on ollut, eli halutessaan kauppiaat tai sitten osastopastaavat on voineet tilata sitä sinne hyllyyn. Ja sitten saatiin tosiaan se ilouutinen on sitten se, että elokuusta lähtien niin on saatu myös S-ryhmän kauppoihin. Saadaan sitten eli saatavuus niin kuin jatkossa vaan niin kuin paranee. Ja vielä siellä on kysymyksiä, ruvetaanko me maistelemaan? Ole hyvä, Sari. Kaikiltakin? Ei. Otetaanko ne? Miten saadaanko me tänne kameran niin muitakin, koska me haluttaisiin juhlistaa, ensinnäkin tämä on meidän ensimmäinen live ja kiitos Maria ja onko se nyt kokki sit siellä ihan, täällä on 4 lasia. Sieltä käsi kävi. Hei, ja täällä on sitten, tää on mä nyt en tässä mainosta mitään, mutta niin tää on ihan simaa, perinteistä simaa, tän nimi on perinteinen sima. Oli sun. Mä otan sieltä yhden. Hyvä, saat syödä kaiken. Ole hyvä, Sari, Maria. Ja nyt me maistetaan. Ja sitten olisi ihan varmaan kiva näyttää, miltä se näyttää sieltä sisältä. YKK. No niin. Mä en tiedä, miten me saadaan kameraan näkyviin tämä rakenne. Siis tämä on todella pehmyt. Pehmeitä, tosi hyviä. Ja tosi päältä hyviä. rapeita. Ja kuplat niin kuin kuuluukin. Kyllä. Ja läpipaistunut. Kyllä. Eli paistolämpötila oli aika lailla kohdillaan. Minä haluan kanssa kiittää tuosta Virtasalmen viljatuotteen puolesta siitä, että me saatiin nyt tämmöinen aikaiseksi. Ja meiltä löytyy ihania ihmisiä tästä ympäriltä. Maria osaa nämä tekniikkahommat ja Helena sitten tätä asiantuntemusta on pystytty nyt tässä niin kuin hyödyntämään. Niin toivotaan, että saataisiin jatkoa myös ja tämä oli ihan mahtavaa, että saatiin tämä onnistua. Kiitoksia teille. Kyllä. Ja kiitos kaikille, että tuli tänne paikan päälle. Mä huutelen täältä Sarin ja Helenan mikkeihin enää tässä vaiheessa. Suurkiitos meiltä. Teitä oli ihanan paljon paikan päälle päässyt, mutta tämä leivontalive myöskin tallennetaan, eli ei huolta, jos haluaa vapun lähellä vähän Sarin ja Helenan kanssa leipoa yhdessä churroja, niin se vielä onnistuu ja pystyy sitten pausettamaankin aina siinä tehdessä, että jos kaipaa vähän seuraa tai apua, niin onnistuu kyllä. Ei osata vielä sanoa oikein ja tarkalleen, että mihin tulee menemään, mutta ilmoitetaan siitä kyllä uutiskirjeessä ja sitten totta kai meidän somessa. Mutta todennäköisesti jonnekin meidän nettisivuille kyllä päätyy sitten nämä leivontalivet aina nauhoitteenakin. Mutta ei siinä sen ihmeellisempää, kippis meille ja tulevalle vapulle. Tulevalle vapulle. Kiva, kun tulitte paikalle ja seuraavaan kertaan.